laittaa myös sen pöytä. Vähän rumasti ja vähän vauhtia pois. Veto tulee pallo maalista. Kohti joukkue siirtyy tämän vastahyökkäyksen seurauksena 1-0 johto. Ja sen Ademi myös onnistuu tekemään. Kulma on boksissa, sitten tulee Ademille vetopaikka ja Ademi iskee pallon verkkoon. Ja Albion Ademi iskee 7. kertaa tällä kaudella. Ademi väliin, Ademi vähän kompuroikin tilanteessa, mutta tulee siitä huolimatta ja sitten vetää. Albion Ademi tarkka veto. Jättää pilinsä, Ademi ottaa vauhdin laukoon ja peli on 1-1. Kuka pysäyttäisi tällä hetkellä Veikkausliigan maalipörssin kärkinimen? Ei kukaan.